Tervetuloa seuraamaan tarkista Ja tänään meillä on vieraana Markku Pelkonen, osa kaksi. Kiitoksia, mukavaa olla matkassa taas. Joo, ajattelin, että on tarpeen tehdä ainakin toinen osa ja ehkä kolmaskin osa ja ehkä enemmänkin. Sen verran itse, kun viimeksi keskusteltiin, niin tein paljon muistiinpanoja ja jäi valtavasti keskusteltavaa ja myöskin niin sanotusti asiakaspalautemme kuulijoilta oli että tällaista keskustelua tarvitaan lisää, niin täällä taas istutaan sohvalla. Kyllä vain, tosi mukava olla matkassa ja kiitoksia myös, tota oli hyvä kuulla, että tuli myös palautetta. Se on tärkeää, koska tota, se antaa myös merkitystä. Joo, tänään sukelletaan ihmisyyden ytimeen ja kun me ollaan koulukontekstissa, niin me kun täällä on aikuisia lapsia, niin vuorovaikutus, tietyllä tavalla, niin kuin, ähm, jos mietitään vaikka motivaatiota, miksi joku kokee oppimisen merkitykselliseksi, miksi joku kokee työn merkitykselliseksi. Puhutaan vähän, me yleensä suomalaiset myös esitellään itsemme, että minä olen rehtori ja siitä tulee meidän identiteetti. Niin puhutaan vähän semmoisestakin asiasta. Kyllä. Mutta lähdetään liikkeelle aika isosta kysymyksestä. Mitä sinä ajattelisit tällaisesta ajatuksesta, että eletäänkö me tällä hetkellä jotenkin semmoista aikaa, että ihmiset laajemmin puuttuu merkitystä elämästä. Ja mä ehkä mietin itse tässä kysymyksessä, kun laitoin tämän ensimmäiseksi, että onko sosiaalinen media laitava tavalla semmoinen oire siitä, että sieltä mm. haetaan sitä merkitystä. Tuo on aika iso ja tärkeä kysymys. Mä itse uskon jollain tavalla, että, että me ollaan ainakin paljon tietoisempia niin kuin tässä ajan hetkessä siitä, että, että tällainen Merkitys on niin kuin tärkeä ja sitä tarvitaan. Se on hyvin lähellä sitä meidän niin kuin hyvinvoinnin kokemusta. Se on myös semmoinen ehkä, että mä mietin esimerkiksi sosiaalista mediaa, että se on, se on tuonut niin kuin paljon näkyvyyttä toisten ihmisten elämään. Ehkä sellaisella tarkkuudella, jota me ei olla aikaisemmin koskaan koettu. Mutta kyllä mä niin uskoisin, että että tota, me palataan silloin, kun me pohditaan oikeasti, että mistä se merkityksen niin kuin kokemus ja se tunne syntyy, niin me palataan kuitenkin aika perusasioihin. Ja jollain tavalla musta on aika puhuttelevaa se, että tota, Viktor Frankl on tällainen tota, kuuluisa psykologi, keskitysleirillä oli ja koki tota noin, niin todella kauhistuttavia asioita ja kirjoitti kirjan Man's Search for Meaning – ja tota, hänen niin kuin viesti oli kuitenkin se, että, että ihminen, jolla ei ole merkitystä tai ei koe sellaista niin kuin merkityksellisyyttä myöskään siinä omassa arjessa, niin ei voi hyvin. Ja se aika hyvin niin kuin kuvaa sitä, että, että joskus vähän niin kuin tuntuu, että me liian helposti niin kuin ajatellaan, Miten, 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 niin kuin, miten toisil, toiset mahtaa vaikka tällä hetkellä kokea jonkun asian, että niillä on kaikki niin hyvin ja, ja sitten itse ei osata niin olla tietoisia siitä, että itse asiassa ne voi olla hyvinkin pieniä asioita ja tämä niin kuin, sitoutuu tosi tarkkaan niin kuin myös siihen ihmisen käsitykseen identiteetistä, että kuinka tärkeässä roolissa se on ulkoinen ja mikä sun sisäinen on ja mikä on ristiriita niiden välillä. Et, tota, mutta ihan varmasti tällä hetkellä paljon myös koetaan sitä, että millään ei ole mitään väliä. Kaikilla muilla menee paremmin. maan yksin täällä ja siinä just se sitten se sosiaalinen konteksti ja vuorovaikutus, jos se on pelkästään digitaalisen välillä, niin tota, onhan se huono lähtökohta. Voiko yleisesti sanoa, että mitkä olisivat sellaisia niin kuin asioita, mitkä tuottaisi ihmisille merkitystä jonkunlaista täyttymisen tunnetta? Mä luulen, että siellä on moniakin ja tässä ehkä tämä meidän yksilöllisyys niin aina, että me ollaan jokainen aika uniikki, niin tota korostuu. Mutta kyllähän siellä niin mä ehkä kääntäisin toisinpäin, että en on vaikea kokea semmoista jatkuvaa merkitystä ja merkityksellisyyden tunnetta, jos, jos esimerkiksi sä et voi hyvin. alkaa ihan perusasioista, niin kun, että jos et sä nuku, niin se, se vie sulta niin tietyllä tavalla jo aika paljon pohjaa siitä. Ja tässä on niin kuin musta oli aika hälyttäviä noi tutkimustulokset, mitä on esimerkiksi, miten sosiaalinen media on vaikuttanut ihmisten uneen, varsinkin nuorten ihmisten. Ja siinä on yksi, yksi näkökulma. Mutta kyllähän se myös liittyy sit siihen, että miten sä katsot maailmaa, eli se näkökulma ja siinä tämmöinen niin kuin päämäärä, ja voisi sanoa, niin kuin, että sulla on joku joitain sellaisia tavoiteltavia asioita, mitä kohti sä oot menossa, että jos sulla ei ole kykyä niin kuin nähdä mitään positiivista, mitään tavoittelemisen arvosta, niin sekin itse asiassa aiheuttaa semmoista niin tyhjiötä siihen sun omaan kokemusympyrästi. Mutta kyllä, mä niin kuin sanoisin, että minimi niin kuin kriteerit on se, että, että sulla pitää olla niin kuin ihmissuhteita, niiden pitää olla sellaisia, että ne on kaksisuuntaisia, ne, on, ne ei ole pelkästään yksisuuntaisia että sulla on tälläinen niin sanotusti meaningful connections toisiin ihmisiin, ja sen lisäksi sulla pitää olla niin kuin ne perusasiat kuitenkin niin kuin tota, niin kuin suht hyvässä kuosissa, että sä pystyt niin siitä alkaa myös miettimään vähän niin kuin pidemmälle. Mutta tota, mä, mä luulen, että meillä kaikilla on, mutta jos me ollaan ylikuormitettuja, jos me koko ajan ollaan niin kuin, niin kuin että meidän aivot ei enää niin kuin oikeastaan niin kuin reagoi mihinkään myönteisiin signaaleihin, mm. niin silloin niitä on vaikea tunnistaa ja semmoinen ehkä tietoisuus niin kuin tota, pitäisi saada heräämään jollain tavalla uudelleen. Ja se, on, se, vaatii työtä, mutta se on kyllä saavutettavissa. Näetkö sä, että noin mobiililaitteet ja ehkä niin sosiaalinen media on siinä ongelmallista, että mehän monesti puhutaan, niin tutkijat puhuta dopamiinista mm. ja siitä, että se on aika helppo semmoinen, että me pidetään itsemme semmoisessa mm tietyllä tavalla Niin. Se on, se, on, ihan varmasti, niin kuin, että se on sekä että. että mä, mä en, niin kuin, mun mielestä on niin, kun liian helpolla päästetään, varsinkin aikuiset, itsemme, jos me vaan todetaan, että kaikki ongelmat johtuvat laitteista. Ne on osoittanut meille ja data on osoittanut sen, että niin kuin, vaikka liiallisesta niin kuin dopamiiniratojen ärsyttämisestä digitaalisilla laittoilla, niin me, me, saadaan itsemme aika semmoiseen angstiseen tilaan. Mutta sitten jos me ajatellaan, että mitä meillä on samanaikaisesti kadonnut, kun meillä on tullut niin kuin äärimmäisen paljon myös niin kuin kiinnostavaa ja uteliaisuutta herättävää, niin kuin rajattomasti saataville, <coughs> niin kyllä mä luulen, että meillä on myös vähän tapahtunut sitä samanaikaisesti, että me ei ehkä vietetä aikaa toisten ihmisten kanssa vuorovaikutuksessa, me ei ehkä tehdä asioita niin kuin me aina haetaan palkintoa, me ei tehdäkään pyyteettömästi asioita. Että jos ajatellaan vaikka, mikä mun mielestä niin kuin, kun puhutaan merkityksellisyydestä, niin yksi keskeinen on se, että silloin kun ihminen kokee tekevänsä hyvää, siitä on hyvä esimerkki, on tehty esimerkiksi tällä taloustieteen kontekstissa, että annetaan niin kuin ihmiselle 50 000 dollaria rahaa, se, jonka sä saat itselleen, ja katsotaan, että kuinka paljon hän koki siitä niin kuin mielihyvää ja onnellisuutta. ja Voisi sanoa, että sai niin merkitystä siitä, tai sitten toisella annettiin 50 000, ja hän sai käyttää sen hyvän tekeväisyyteen, lahjoittaa sellaisiin kohteisiin, jotka niin kuin, tota, on hänelle merkityksellisiä. Ne niin arvakumpi oli onnellisempi, niin se oli se ihminen, joka sai tehdä toisten eteen hyvää. Ja tämä on semmoinen, mikä niin kuin me aika usein unohdetaan, että, että, mä itse nautin suunnattomasti sosiaalisesta mediasta, mutta mä myös tosi paljon, niin kuin, mä, mä, käytän sitä paljon, mutta ne on mulle semmoisia niin ikkuna. Mä, mä, musta on mahtava katsoa Instasta niin kuin kauniita kuvia ja seurata ihmisiä, joista mä saan inspiraatioita ja jotka kiinnostaa kattoon välin riivissä. Mutta kyllä mä tiedostan sen, että jos mä tekisin sitä esimerkiksi tiettyyn aikaan aamulla tai mä tekisin sitä koko ajan, aina pysäyttäisin tekemisen ja antaisin vaan miljoonien niin kuin ärsykkeiden mennä, niin kyllä mulla on merkityksellisyyden tunne katoomaan. Niin katoamaan. Mutta silti mä uskon, että sosiaalinen media ja nämä ilmiöt on tuonut myös paljon hyvää ja joka voi antaa niin kuin merkitystä niin kuin ihan yhtä lailla. Mutta niin kun, siinä, siinä pitää löytää se tasapaino. Ja mä luulen, että nyt ehkä sellainen iso haaste onkin, että jos sulla on jo valmiiksi tyhjö ja sä täytät sitä tyhjötä niin kun, mm -hmm. jollakin täysin keinotekoisella, ja joka ei vaan tuo sitä niin kun, niin kun lisää hyvinvointia tai kokemusta siitä, että mä oon jonkun todella tärkeän äärellä, niin tota, silloin meillä on ongelma. Meillä on selkeästi, jos, jos mennään vähän pois niin digitaalisesta maailmasta puhumaan, puhumaan meistä ihmisistä, niin meillä on selkeästi semmoinen tarve vaikka uskonnollisuuteen. Mm. Jos me ajatellaan, että, että ainakaan joku näistä vuotta sitten, niin ihmisten ei varmaan tarvitse hirveästi kyseenalaista, että miksi me ollaan täällä maapallon mm. päällä kävelemässä. Se oli aika selkeä uskonto toisiin selkeän niin kuin merkityksen. Mutta sitten taas huomataan, että erilaisten uususkontojen ja joogat ynnä mm -hmm. muut, mistä ihmiset hakee sitä tietyllä tavalla sitä jotenkin suurempaa merkitystä, niin. mystiikka, niin on kovas kasvussa, mm -hmm. vaikka ehkä jollain tavalla voitaisiin kuvaa meidän yhteiskuntaa länsimaissa jollain tavalla sekularisoituvaksi, mutta selkeästi jonkinlainen tarve, mm -hmm. suurempi tarve johonkin kytkeytyä sellaiseen isompaan tarinaan on olemassa. Kyllä. Joo ja mä, mä, toi on niinku erittäin hyvä näkökulma ja, ja mä itse tota paljon... Olen, miettinyt myös siitä näkökulmasta, että mä, mä oon ortodoksi ja tota, mä mietin vaikka sitä, mikä mulle on vaikka tärkeintä, miksi Markku käy vaikka tota, palveluksessa sunnuntaina. Niin siinä yksi, yksi, näkökulma on myös, että mä tapaan siellä ihmisiä, vanhoja mummoja <tosikin> ja, ja tota, noin, niin, tuttuja, joiden kanssa me ollaan yhteisen asian äärellä. Se antaa tosi paljon merkitystä. Sillä tulee niin kuin sellainen fiilis, että, että Meillä on asia, joka yhdistää meitä. Mä luulen, että osa, mehän ollaan henkisempiä nykyään kuin koskaan, ja musta se on, se on hieno asia, saattaa olla, että osa siitä henkisyydestä vie meitä liikaa sinne sisäänpäin. Mitä, mitä enemmän sä meditoit, mitä enemmän sä oot. Niin kuin, musta ne on niin kuin, hyviä asioita. Mä itsekin käytän mindfulness-harjoitteita. Mä rauhoitan itteäni niin kuin, tällaisilla mini-sessioilla. Mini, mini, niin musta se on niin kuin, täysin hyvä. Se on yksi hyvä tapa kontrolloida meidän niin kuin, tunteita, kortisolia, ja pitää meitä niin kuin, kuosissa kiireen keskellä esimerkiksi. Mutta kyllä mä, mä luulen, että varmaan, että se se niin henkinen kaipuu liittyy myös siihen yhteisöllisyyden kaipuuseen. Ja jos sitä ei ole, niin tota, sitten siellä on, me ollaan aika yksin niiden kanssa, että omassa mielessä on hyvä olla silloin, kun sulla on hyvä olla. <laughs> But... Joo, mä olin just itse asiassa koska tuossa, kun sä mainitsit sen yhteisön, että tämä itse asiassa enemmänkin niin kuin tarpeesta kytkeytyä yhteisöihin, koska sehän on hajonnut selkeästi, että ole ollut sellainen, niin kuin, uskonto on tuonut semmoisen niin yhteisön aina, aina, tavallaan sinne mentiin sinne sit sunnuntaisen kirkkoon ja sit Ei, siellä istuttiin. Siis, mä ainakin itse koen, siis tämä on mun subjektiivinen niinku, oma näkemys, mutta mulle niinku, ainakin se yhteisö on se, niinku, se juttu. Ja toki siinä on, niinku, on, on, kyse isommista mysteereistä ja isommista asioista, mutta kyllä mä, kuin, niinku, mistä saa niinku, kikse, niin on vaikka se, että sä, sä oot, tota noin, niin, juttelet, sä vaihdat kuulumiset, niin se on konkreettista yhdessäoloa. Kaikki on yhdenvertaisia ja, ja omalla tavallaan niin kun se ainakin itselle antaa niin kun semmoista siihen osaan niin täytettä. Mutta, mutta, mä luulen myös sitä, että, että niin kun me ei voida ihan kategorisesti sanoa, että, että 1800-luvulla ihmiset olisi ollut paljon... Niin kun jollain tavalla. Silloin on myös ollut hyvin paljon arkisia haasteita. Että me ollaan nyt niin helpossa Kuitenkin, että meillä on kuitenkin niin kuin, juoksevaa vettä, me saadaan sähköä, me saadaan niin kuin, ärsykkeitä niin paljon kuin me halutaan laitteiden kautta. Ruokaakin, toki sekin on niin kuin, ihan varmasti on puutetta meillä niin kuin, ihan kehittyneissäkin maissa. Mutta kuitenkin niin kuin, meillä on moni asia tosi hyvin ja, ja silti me ollaan niin kuin, vähän niin kuin tyhjiä. Ja eikö tavallaan, niin kuin, on ehkä kuullut tämmöisen, en tiedä onko tämä enemmän lentävä lause, mutta vaikka me ollaan todella niin kuin, vahvassa yhteydessä toisemme, niin, en, niin kuin connected, mm -hmm. niin kuin erään suuren teknologian firman lause oli, mutta, tota, mutta silti niin kuin enemmän yksin kuin koskaan. Niin. Tunnistatko Sä, tällaisen? No, kyllä mä sen tunnistan ja tässä on ehkä sillä lailla, niin kuin, olen tässä vähän niin kuin ongelmallisessa asemassa, itse mä, mä koen, että mä oon tämmöinen niin kuin sosiaalinen introvertti, että mulle myös se, yksin oleminen, joskus jopa niin kuin alta <laughs> niin, kuin, niin tota, se on mulle äärimmäisen palkitsevaa. Mutta silloin se tarkoittaa sitä, että mun pitää olla niin kuin aika, aika, lailla niin kuin myös itse valmis siihen. Yksinäisyys on kauhea tunne, jos, ei se, niin kuin, jos se tulee oikeasti niin kuin negatiivisen, niin kuin, että sä oot aidosti koet olevasi yksin, ettei ketään ole sun lähellä. Ja, ja, tässä on varmaan ehkä semmoinen, niin että se meaningful connections, että joskus, musta on niinku tosi hyvä, hyvä määritelmä, just sille, josta viimeksi vähän liippasin, että jos ajatellaan, että mistä onnellisuus syntyy, niin yksi osa siitä on se, että sulla pitää olla ihmissuhteita, jotka sä tiedät, että ne on siellä, vaikka sä olisit yksin. Ja sitten sinulla pitää olla asioita, joista sä oot innostunut. Ja ne menee mun mielestä ne innostumisen asiat myös lähelle semmoista Niistä saa niin jotain ne on niin kuin sellaisia tota, tärkeitä asioita. Mutta sitten sinulla pitää olla myös joku suunta, johon saat menossa. Et myös se, että jos sä koet, että sä oot paikoillaan, mikään ei muutu. Same Seimo Niinku että taas uusi päivä, niin sama, sama skeibuli siinä ympärillä, niin se on aika... Tota, et sen takia niin pitää myös etsiä aktiivisesti niin sitä, että ja mä, mä, mutta, mutta tota, lähtökohtaisesti, ettei synny väärää mielikuvaa, niin yksinäisyys on se, että sä oot omissa ajatuksissa hyvinvoivana, nautit omasta ajasta, oot itsenäisesti niin kuin siinä hetkessä, niin se on eri asia kuin yksinäisyys. Et me tiedetään, että, että se on paljon niin kuin, vaarallisempaa meidän terveydelle kuin, kuin moni muu asia, Et jos, mm. jostain näin, että se on jopa niin kuin, haasteellinen niin kuin terveydelle, niin yksinäisyys on vielä vaarallisempaa, että riski niin ennenaikaiseen esimerkiksi kuolemaan niin on paljon isompi, että jos sä koet olevasi yksin. Kun me tiedetään, että me kehitetään vuorovaikutuksessa toisten ihmisten kanssa, ja voisiko ajatella sillä, sillä tavalla, että, että se myös meidän identiteetti on myös niin kuin kehittynyt jollain mm. tavalla sen yhteisön tai muiden ihmisten varaan. Voisiko ajatella näin? No joo, siis mä luulen, että yleensähän niin kuin määritellään identiteetti niin, että se on myös, niin kuin, että siinä on se ulkoinen ja sisäinen. Ja ulkoinen usein syntyy ulkoisista tekijöistä. Siellä voi olla sun status ja niin kuin ammatti ja se sosiaalinen viitekehys ja muuta. Ja sisäinen on lähempänä sitten ehkä myös niitä sun niin kuin ydinarvoja ja ja myös sitä niin kuin itsetuntemuksen kautta, että sulla on niin kuin näkemys itsestäsi ihmisenä ja mikä on sulle tärkeää, mihin suuntaan saat menossa ja mikä, mikä sä ikään kuin olet. Ja, tota, mutta ihan varmasti sosiaalinen vaikuttaja. Mä oon itse huomannut sen, että tota, mä, oon, mä, oon, tehnyt semmosia, niin kuin, mä kutsun niitä versiopäivityksiksi, mutta tämmöisiä niin kuin tietoisia identiteetin uudistumisia elämän aikana, niin nyt mä olen ehkä versiossa 5.0, mutta niin kun se on tullut aika ajoin semmoinen, että nyt mä haluan niin kun radikaalisti uudistua. Ja mitä pidemmälle pääsee siinä ajattelussa, niin sitä väle vähemmän mä välitän, mitä muut ajattelevat. Mutta jos mä mietin vaikka Markkua kolmekymppisenä, niin kaikki ne mun identiteettiin liittyvät asiat oli hyvin vahvasti, että alkaen siitä, että minkälaisen Pemarin ostaa tai tai niin kuin, että istuuko puku tai onko sulla kallis kello. Niin ne oli sellaisia, että aina miettii, vaikka siellä ei ollut edes ympärillä niitä ihmisiä, joita sä mietit, että jolle ehkä halusi jotain näyttää ja muuta. Niin se on ollut mulle ainakin sellainen hirveän helpottavaa. Että... Miten sulla on tapahtunut niin noin NS-versiopäivitykset? Noi NS onko se tullut kriiseen kautta? No ne on tullut varmaan niin kuin ennakointikyky on mun mielestä hyvä. Että niin kuin, kun on oppinut nuorena niin kuin reflektoimaan ja se vahvistui tietysti opettajan koulutuksessa ikuinen muista sinikka Ojaselle, joka pakotti meidät reflektoimaan. Kasvatustieteen proffaani, pisti meidät vihkoon kirjoittaa tuntemuksia ja siitä tuli hirveän hyvä työkalupakki loppuelämällä ja se on jatkunut tähän päivään saakka. Mutta varmaan kriisiytymistä, mutta myös sitä, että jos et sä koe enää kasvavassa, jos sä koet, että mä oon nähnyt tämän jo monta kertaa, että mä muistan joskus, kun tota oli ollut niinku pitkään tehnyt yrityskonsultin duuneja, kun sulla tulee se fiilis mahalaukussa siinä, kun sä oot menossa palaveriin, että voi ei, taas alkamas uusi projekti, joka oli ihan taloudellisesti hyvä, mitähän tästäkin, että sulla ei ollut mitään niin kuin, että sä tiedät, että se on ihan autopilotilla vedät, niin silloin on jo viimeistään aika miettiä, että mikä on seuraava versio, että mitä sä sitten teet. Työ on tärkeä osa meidän arkea, niin kuin jos ajatellaan tuntijaollisesti, me tehdään aika paljon, mm. niin, kun, niin tota, se oli ainakin mulle semmoinen, mutta kyllä siellä kriisin poika on ollut, mutta mä oon myös nyt tietoisesti niin kuin nykyään pyrkinyt niin kiihdyttää sitä, mm. että mä, koska niin kuin ollaan sanottu, että digitalisaatio pakkaa aikaa ja kaikki nämä toimintakulttuurin tai toimintaympäristön isot muutokset, megatrendit, ne vaikuttaa tällä hetkellä tosi voimakkaasti. Niin kyllä mä niin aikaisemmin ajattelin, että versiopäivitys kerran kymmenes vuodessa, niin nyt melkein ajattelen, että paris kolmes vuodessa sun pitää uudistua, oppia uutta, sopeutua paremmin, löytää myös ehkä vähän niin kuin eri näkökulmista sitä merkitystä, mutta on tuolla kriisejäkin ollut ja tässä on tietysti pitää olla kiitollinen, että on, on tota, saanut olla yli 30 vuotta naimisissa ja tota, on ollut sellainen kuin kallio siinä vieressä, joka on sitä auttanut, auttanut ja tukenut myös ja omaa perheen ja hyviä ystäviä. Mutta mä luulen, että päämäärän päämäärä tavoitteessa on kuitenkin sanotaan ihmisillä, joilla on se perhe tai on, on se vakituinen työ Nehän on monesti sellaisia ihmisiä, niin kuin minäkin, että me pidetään kuntosalapystössä, että me ostetaan se kuntosalikortti tammikuussa ja Hännetaan. sitten uudestaan syyskuussa ja, ja käydään kolme kertaa siellä. Ja, ja moni ehkä pitää jotenkin sitä myös semmoisena tavoitteellisuus ja päämä. ne on vähän jotenkin siis markkinamiesten mm. puhetta, että eikö se perusarki vaan, Joo. toi on muuten hyvä. Mä, yksi sellainen, mistä mulla aina menee vähän niin kuin tota, niin kuin tota niin tulee semmoinen fiilis, että voi, että on aina tämä kuin niinku tyypillinen niin kuin se tulee yleensä sivultilta lehdestä ja muusta aina se, että, että tota, ei muuta kuin, että pitäisi olla niin vaan siihen perusarkeen tyytyväinen, se on totta, mutta sitten siinä on myös semmoinen, että me annetaan kyllä itsellä aika hyvä tekosyy olla niin kuin jäädä siihen samaan liemeen niin kuin makaamaan ja kyllä mun mielestä niin kuin tavoitteellisuus, se liittyy tähän eteenpäin menemiseen kasvuun, että meitä on kuitenkin niin kun, ohjelmoitu niin. Ja meidän niin kun, aivot ja niin voisi sanoa, niin kun, myös keho toimii hyvin vahvasti sillä tavalla, että et jos me niin kun, ei olla menossa eteenpäin, niin me ollaan joko paikallaan tai lähdetään niin kun, taantumaan. Ja kyllä mun mielestä niin kun, tavoitteellisuus on ihan se on niin kun, se tuo tehokkuutta semmoiseen muuten hektiseen riskialttiiseen ajan käyttöön, että mä en, mä en, tunne ainakaan kovin monia onnellisia ihmisiä. Tää voi olla, että mun pitää tutustua, jotka olisi, et, niin et ne vaan lilluu. Näitä on konkreettisia, se sanotaan, että vaikka, että otetaan vaikka opettaja esimerkiksi, millaisia tavoitteita vaikka jollakin ihan se opettajalla voisi olla elämässä, millaisia ne voisi olla sellaiset hyvät, rakentavat tavoitteet? Liittyykö henkisyyteen, fyysi fyysiseen? Tota niin, Toi on mun mielestä ihan hyvä esimerkki. Ihan varmasti niin kun oli mikä tahansa ammatti, mutta opettajan työssä tietysti, niin ehkä siinä vielä se, että sulla on mahdollisuus vaikuttaa niin monen ihmisen elämään positiivisella tavalla. Niin kyllä mä itse näen, että sen, se, se on jo sen, sinällään niin tärkeä tavoite, että jos mä pystyn olemaan mukana nuorten ihmisten kuin niin isojen hetkien ja oppimisen ja kasvun niin kuin ytimessä, niin se antaa kyllä jo paljon niin kuin, semmoista niin kuin, tukea siihen. Mutta totta kai samat asiat, että niin kuin, jotka liittyy, että jos kokee esimerkiksi vaikka kuormitusta siitä, että on liikaa tekemistä tai muuta, niin semmoinen tavoitteellisuus ja sen, esimerkiksi ajan hallinta, joka on tälläi aikuistenkaan, mä paljon juttelen esimerkiksi rehtorien kanssa ja sparrailen, niin tota, aina tulee se, että kyllä mä johtasin, mutta mulla on niin kiire. Niin ihan yhtä lailla niin voi kuvitella, että tota, niitä niin kuin arjessa, mitä paremmin sulla on niin, kuin niin sanotusti proaktiivisesti homma hallussa, niin sitä enemmän sä pystyt sitten niin sopeuttaa sitä eri tilanteessa. Niin kyllä mä luulen, että tavoitteellisuutta pystyy aina niin kuin itse, itse kukin löytämään siihen omaan arkeen, mutta silloin pitää tietää, että mikä on sitten ehkä semmoinen asia, mitä haluaa kehittää tai minkä ongelman yli haluaa päästä. Mutta, mutta varmaan mä ainakin uskon näin, että aika moni opettaja kytkee sen oman toiminnan tavo tavoitteellisuuden myös siihen oppimiseen ja turvallisen oppimisympäristön luomiseen. Ja sehän on jo sellaisenaan aika haastava. Ja jos miettii sitä, että itsekin käyn aina, aina välillä niin kuin oppilaita sparrailee vaikka tulevaisuustaidoista, niin se on äärimmäisen kuormittavaa olla siinä niin kuin tilanteessa mukana ja muuta. Ja silloin niin kuin tietysti hyvä hyvinvointi ja se, että sä oot niin kuin hyvässä fyysisessä kunnossa ja henkisesti uh, tasaisessa mielen tilassa, että sä pystyt niin kuin, aktiivisesti vuorovaikuttaa, niin kyllähän ne, kyllä siellä on varmaan sellaisia niin kuin, asioita, joita voi tavoitteellisesti kehittää. Mutta, mutta niin kuin, mun koulukonteksti oppiminen on siinä mielessä mahtava niin kuin, merkityksellisyyden niin kuin koti, että, että siinä on jo niin kuin se pelkkä tehtävä, kasvatus ja toisten niin kuin kasvun auttaminen, niin ne on jo niin tärkeitä asioita, että, että niistä ihan varmasti niin kuin saa jo paljon. Mutta tietysti tota, se riippuu myös siitä omasta niin identiteetistä, että mikä on se mun, niin kuin, miksi mä näitä asioita teen, mikä on se mun niin kuin motivaattori siellä taustalla. Mm. Ennen kuin mennään siihen, niin moni varmaan, tos, kun sä äsken sanoit kiireen, mm. niin tunnistaa omasta elämässä tämmöisen asian, kun, että on aika paljon hommia tehtävänä opettajana rehtorina. Ja me tiedetään, että mm. Kasvo vaatii aikaa ja tilaa. Niin mistä sä yleensä sitten lähdet niin kun, sanotaan ihmisiä, tai että jos joku haluaisi itse niin kun jotenkin kesyttää kiirettä, mm. niin mitä, miten sitä voisi lähteä niin kesyttämään? Niin, no, mä, yksi sellainen muuten, mitä mä oon paljon miettinyt, ja tämä on varmaan sellainen, että älkää tulkitko tätä väärin. Mutta mä oon itse niin välillä vähän ollut huolissaan siitä, että kun ihmiset niin kuin liian helposti ne määrittelee ennakkoon aina niin kuin tietyn, tiettyjen aika yksikköjen kautta sen, että kuinka paljon menee aikaa johonkin tekemiseen. Ja Minusta oppitunti on hyvä esimerkki, että se on niin kuin annosteltu. Ja jos mä mietin, että siihen altistuu vuosikausia, niin se, siinä on pieni riski, että se tietyllä tavalla niin tekee osan niistä tunneista ylitse pääsemättömän kuormittaviksi. Voisi sanoa jopa kiireellisiksi. Mutta mun mielestä siinä kannattaa, niin kun, että kiirehän liittyy aina prioriteetteihin. Et miten sä näet, mikä on olennaista. Ja mä, niin kun, jos, jos mietin niin kun oman työni kautta, niin joku voisi sanoa, että mulla on koko ajan älytön kiire, koska on tosi paljon niin kuin, on palloja ilmassa ja se joudut tekemään niin kuin, asioita kovalla sykkeellä. Mutta sitten sun pitää löytää keinoja, jolla sä pystyt priorisoimaan. Kaikki, kaikki viestit ei ole yhtä tärkeitä. Niin kuin aina voisi sanoa, että aina on, ne on yhtä tärkeitä, mutta ne ei ole. Sun pitää pystyä niin kuin, hallinnan tunnetta ja se tulee vasta myös sen kautta, että sä pystyt sanoa, että, että tämä on tärkeämpi kuin, niin kuin näin. Ja minusta oli hyvä, mä olin yhden helsinkiläisen rehtorin tämmöisessä niin mukana, sain olla seuraamassa työpäivää. Ja minusta siellä oli aivan ma mahtava. Mä vähän niin kerroin, miten mä itse kalenteroin ja miten mä priorisoin päivän sisällä. Ja se oli vähän sellaista niin seimoa, seimoa. Niin hyviä asioita varmaan jaoin, mutta, mutta itse opin ihan valtavasti sen päivän aikana. Ja tota, siellä oli esimerkiksi niin se prioriteettimäärittely sen mukaan, että silloin kun vaikka nuorilla on joku hätä. Niin se menee kaikkien kokousten yli. Ja se, niin kuin, se on aina se. Ja, ja siinä oli mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että kun sä pystyt niin kuin, sen kulttuurin levittämään, että on olemassa tärkeitä asioita ja sit on niin kuin, todella tärkeitä asioita, niin se itse asiassa vähentää sitä kiireen tunnetta. Mutta kyllähän niin kuin, on, on tällainen sanonta, että, että näytä ihmisen kalenteri mulle, niin sä pystyt kertoa, minkälainen sen ihmisen arkion, niin kyllä me myös itse generoidaan ihan älyttömästi ongelmia itsellemme tehottomalla ajanhallinnalla, heikolla priorisoinnilla ja myös sitten sillä, että me, me silti tehdään asiat niin kuin vaan ihan sen takia, että tämä nyt on vaan pakko tehdä, kun todellisuudessa, jos me oikein niin kuin mennään lintuperspektiiviin, niin meillä on, meillä on aina mahdollisuus valita, meillä on mahdollisuus tehdä asioita toisin. Mutta... Ja monesti, kun me kehitetään, niin mehän niin kuin kehitetään joidenkin asioiden päälle, Kyllä. vaikka me voitaisiin monesti pysähtyä miettimään, Joo. että mitä me voidaan tehdä laadukkaammin, no. vähemmän. Joo, ja sitten siellä on myös se, että me pitää osata niin kuin luopua. Että niin kuin mm. Mä, mä oon itse huomannut sen, että mä oon niin yksinkertaistanut omaa tämmöistä päiväkirjamallia. Mulla oli aikaisemmin, niin kuin, että tudullista, siellä oli kymmenen riviä. Nyt mulla on kolme asiaa, jotka mä tiedän, että jos mä tänään teen nämä, osa voi olla isompia. Yleensä ne on 90 minuutin niin kuin slotteja, mutta mä, mä tiedän, että mä pystyn tekemään kolme semmoista 90 minuutin niin kuin supersuoritusta, jossa mä oon oikeasti fokusoitunut tiettyyn kellonaikaan ja ennen sitä saatan käydä vaikka kävelyllä, että mä pystyn tekemään sen. Ja sit mulla on paljon sälää ja ne sälätkin on tärkeitä, mutta niihin mä voin suhtautua sillä tavalla, että mä teen parhaani ja mä tiedän, että niin ne kolme asiaa, mitkä mä yritän viedä eteenpäin, niin ne oikeasti liikuttaa niin, kuin niin sanotusti neulaa seuraavaan mm -hmm. pykälään. Ja tota, niistä tulee joskus sellainen fiilis, että jos ne jää tekemättä, niin sitten sit mun pitää priorisoida ajan käyttöä. Mä koen aina, että mä oon epäonnistunut, jos mä teen viikonloppuisin töitä omalla tavallaan. Mutta en niin, että mä niin kuin ruoskin itseäni, vaan tavalla, että mun pitää ottaa opiksi, mikä meni pieleen. Että mitä mä tein... Edellisen kolmen viikon aikana niin väärin, että mä oon tilanteessa, että mä lauantai-aamuna teen niin kuin kolme kertaa 90 minuuttia. No, niistä kyllä oppii. Hmm. Mä mietin tätä niin kuin ajan priorisointia. Me monesti lähestytään vaikka... Niin kuin jos kääntää katseen vähän pois niin kuin työelämästä, vaikka sinne kotiin, perheesi, ystäviin, niin mehän mietitään niin kuin monesti niin kuin laadukasta aikaa semmoisena suorittamisena, vaikka että nyt hei meillä on viikon kesäloma, Lippa. nyt mä olen lasten kanssa, nyt mennään linnanmäkiin, tykkimäkiin puuhamaa, mitä kaikkea kierretään ja on aikataulutettu, vaikka se itse asiassa mitä me muistetaan toisistamme on niitä rentoja hetkiä, missä me oltiin läsnä eikä tehty mm -hmm. mitään vaikka lautapeli tai jotain muuta. Joo, se on, se on ihan totta ja mä luulen, että tossakin on ehkä semmoinen niin kuin, tässä me tullaan ehkä lähemmäksi myös niin kuin, on prioriteetteja ja siitä on todella tärkeitä asioita. Ja tässä on varmaan niin kun, se, että me helposti niin kuin tota, mennään siihen, että me ajatellaan, että, että se tuotos on se juttu, että me, että me pystytään ikään kuin tsekkaamaan listasta, että tämäkin on tehty ja nyt mä kävin tuolla. Ja, ja, ja me suor, saatetaan suorittaa ja siinä varmaan niin se... Kiireetön aika ihmisten kanssa, yhteisten juttujen tekeminen, mikä kaikkia kiinnostaa tai, tai muuta, niin mä luulen, että sen, sen niin kuin, siitä on vaikea päästä siitä oravan pyörästä. Ja, ja tässä on ehkä sellainen yksi ongelma, jonka mä itse koen, että me usein ajatellaan, niin kuin, että meillä on työ ja sitten meillä on elämä. Työ ja elämä, vaikka meillä on vain yksi elämä, josta me tehdään erilaisia asioita. Mä ajattelen 24 tuntia niin siitä menee pakosti se kahdeksan tuntia nukkumiseen. Siitä menee ehkä puolitoista tuntia ennen, kun sä käyt nukkumaan, niin valmistautumiseen. että mä aina kiitettäen sillä että mä laitan edellisenä iltana noin niin seuraavan päivän kamat valmiiksi ja niin kuin pakkaan jopa... Niin kuin, senä, joku voi sanoa, että se on ihan naurettavaa, mutta mä laitan niin kuin suurin piirtein, että mulla on kengissä jo sukat valmiina ja kaikki on niin kuin, näin, mutta sitten mä alan niin kuin, hiljentyä, että mä nukahdan. Ja se, sen, se on niin kuin, siihen menee mulla noin se puoli tuntia. Sitten mä joudun tekemään tiettyjä asioita, jotta mä pysyn niin kuin toimintakykyisenä: hyvinvointi, ravinto, hmm. liikunta, tällaiset asiat. Sitten mulla on niin kuin reilu 12 tuntia aikaa tehdä töitä ja muita tärkeitä asioita, jotka niin kuin osasta mä saan korvauksen, osa on vaan muuten vaan tosi tärkeitä. Ja, ja tota, ja se on niin kuin jännä huomata, että yllättävän paljon me ehditään, kun me vaan niin kuin opetellaan sellaisia käytänteitä. Ja tota, mä oon aina ilahtunut niin kuin siitä, että jos sä pystyt tekemään, mitä, mitä vähemmän sä teet sellaista, joka on niin kuin vastikkeellista, että tota, mitä enemmän pystyy raivaa aikaa sellaisille niin asioihin, jotka on merkityksellisiä tärkeitä, joilla pystyy vaikka jeesaa jotain. Ja niistä, mm. niistä tulee pankki niin pankkitäyteen niin kuin hyvää mieltä ja, ja ehkä sellaista myös lisääntynyttä hyvinvoinnin tunnetta. Päästään ehkä kohta semmoiseen niin kuin ajatukseen niin että miten me voitaisiin pitää toi, koska me tiedetään, että tahdonvoima on aika väsyvä lihas. Mutta mä ehkä freimaisin tätä vielä semmoisella ajatuksella, että jos, koska ehkä yksi semmoinen hyvä, jos lähtee miettimään miettii niin itsensä päivittämistä, mm. niin voisi olla tämän arvotyöskentely. Kyllä. Että laittaa paperille kirjoittaa, mitkä on niitä Joo. omia tärkeitä arvoja. Ja aika moni päätyy sellaisiin asioihin, siellä sanotaan top kolme, siellä on varmaan perhe, ja. lapset, niin kuin ah. olla vaikka hyvä vanhempi, tärkeät ihmissuhteet, niin kuin turvallinen, turvallinen mm -hmm. kohti ja tämmöisiä asioita. Mutta sitten arjessa niin nämä jotenkin tuntuu niin kuin mm. unohtuvan jotenkin semmoisen niin kuin suorittamisen Joo. Alle. Joo, ja tuossa on, niin kuin, on arvo, arvo on niin kuin sellainen, Mä ite, varsinkin me puhutaan identiteetistä ja siitä, että myös siitä merkityksestä, niin on arvot liittyy tosi tärkeästi siihen, että, että ihminen, joka tekee omia arvoja, joko tiedostettuja tai tiedostamattomia vastaan, niin alkaa ikään kuin, meillä tulee kriisi siitä. Ja mitä enemmän sä teet, ja mä, mä itse tätä en suosittele, mutta mä tein tuossa nuorempana niin tota, sellaisen, että mä halusin mun omat arvot tatuoida koko selän tatuointina. Ja se oli silloin se vaikutti hyvältä idealta silloin sillä hetkellä. En suosittele, että sitä tekee, mutta mä tein niin kun, mulla on neljä niin kuin anteeksi, anto, armo. Mä tein ne niin kun, visuaalisena kuvina sielläkään. Mutta mulle se arvo tarkoittaa sitä, että mä, mä oon niin, niin kun, esimerkiksi rohkeus. Että jos mä tiedän, että mä en toiminut rohkeasti, rohkeus tarkoittaa mulle sitä, että se, se ei ole pelkästään tämmöistä, niin kun, että käsitteellisesti, että sä teet jotain, jotain hullua tai jotain, mikä on pelottavaa, vaan se tarkoittaa myös sillä että sä uskallat avata suun silloin, kun se pitää avata, uskallat niin kun, myöntää virheet silloin, kun se hetki on ja, ja tehdä asioita, niin voi oikeasti elää ikään kuin niiden arvojen mukaisesti. Niin mä huomaan, että aina kun mä teen niitä vastaan, eli käyttäydyn arvojani vastaan, niin mulla tulee jonkinlainen morkkista tai huono fiilis ja sit sä joudut kelailemaan, että miten tästä pääsee eteenpäin. Ja tuossa on ehkä se. Niin kuin justiin, että jos, jos aikuisella ihmisellä ei ole määritelty niitä arvoja, niin kuin sä sanoit, niin kuin toi mun mielestä niin niin perheyhteys omaan perheeseen, sen ihmiset, se, se on niin kuin, tosi tärkeä. No jos sä koko ajan koet riittämättömyyttä siitä, että sä aina priorisoit jonkun toisen asian sen ohi, ja se alkaa näkymään siinä vuorovaikutuksessa, luottamuksessa ja yhdestekemisessä, niin tota, siinä on silloin niin kuin petraamisen paikka. Ja, ja se, minkä mä oon huomannut, että tota, näin niin kuin, aina kun tekee myös semmoista omaa identiteetin niin kuin päivittämistä, niin pitää palata niihin arvoihin. Joskus varmaan käy niin, että ne arvot muuttuu ja muuttuukin elämän aikana. Ja sen takia mä itse aina suosittelen että ottaa sellaisia, jotka on niin kuin lähellä sitä myös sun tapaa toimia tai sellaista, että mikä on sulle luontaisaa. Ja tota, mä varmaan ihmis, mulle tuo rohkeus on hyvä esimerkki, että mä on mulle rohkeus tarkoittanut seiskaluokkalaisena ihan eri asiaa, kun se tarkoittaa aikuisena nyt. Mutta silti niin kun, on, on, sen ympärille pystynyt rakentaa sitä käyttäytymisnarratiivia, joka on niin tosi, että miten sä toimit, miten Markku toimii. Ja tässä on niin sellainen, mitä mä suosittelen aina. Taitaa olla tota, Mä en muista, kuka tämän konseptin esitteli, mutta tykästyyn ajatukseen, että teepä tämmöinen niin identiteettiauditointi, jossa kerrotaan, että Markku on tällainen henkilö, hänelle nämä ja nämä asiat tärkeitä. Meppä kysyy sellaiselta ihmisiltä, joka tuntee tai seuraa, että onko tämä näin. Ja jos toiset ihmiset ei pysty sanoa, että no, on se aika rohkea tai kyllä se antaa anteeksi tai osaa se pyytää anteeksi. Niin kuin niin silloin meillä on ongelma ja silloin joutuu niin pähkäille, että voisiko tässä tehdä asioita vähän paremmin. Ja sehän on tietysti inhimillistä, että aina eihän me olla kukaan täydellisiä ja muuta, mm. mutta mä ainakin itse otan arvot tosissaan. Ja, ja varsinkin silloin, kun puhutaan työelämästä, niin mikään ei ole irvokkaampaa kuin se, että on arvot jossain Code of Conduct-kirjassa määritelty ja sitten toimitaan ihan eri lailla. Sehän näkyy työhyvinvoinnissa, se näkyy ihmisten... Niin kuin luottamuksessa siihen organisaation johtamista kohtaan ja muuta. Että ne on niin kuin, tosi tärkeitä asioita. Tulisiko sinne enemmän sun mielestä puhua työyhteisössä, että mitkä on ne meidän, mei, juuri meidän arvot? Mm, kyllä. Joo, ja se on, Mä, mä itse väittäisin, että tällä hetkellä ihmiset työelämässä, joka on isossa murroksessa ollut jo pitkään, niin tota, monelle se on itse asiassa yllättävän tärkeä. Et puhutaan aina, että mikä, mikä tekee työelämässä ihmisen niin kuin onnelliseksi, niin siellä on varmaan monia ulkoisia tekijöitä, on niin kuin hyvät työolosuhteet ja hyvä johtaminen, ja kor rahallinen korvauskin, palkkakin on tärkeä niin kuin ihan varmasti. Mutta kyllä se, mistä mä eniten näen katkeruutta, kun on niin kuin keskustellut niin kuin ihmisten kanssa ja on saanut 25 vuotta reilut olla, niin kuin esihenkilönä, niin kyllä on, usein tulee tämmöiseen... Niin että toimitaan arvoin vastaan, että meillä tuolla lukee vastuullisuus, mutta ollaanko me vastuullisia ja, ja niin poispäin. Ja ne on tosi niin kuin, isoja juttuja ja tällä hetkellä mä luulen tietoisuus ihmisillä siitä, että mikä on oikein, mikä on väärin, mikä on hyvää, mikä vie eteenpäin. Niin, meillä on aika, aika niin kuin, Me ollaan tuntosarvet herkällä, mikä on hyvä asia. On ollut paljon myös niin kuin, väärinkäytökset, väärät toimintamallit nousee helpommin esiin nykyään. siinä niin kuin, teknologia on auttanut. Mutta sitten niinku, ihmiset on aika armottomia, että jos, jos niinku, puhutaan toista ja sitten toimitaan toisin. Ja, ja ihan varmasti siellä se kolikon toinen puoli on, puoli on se, että ihmiset kokee huonoa fiilistä, morkkista. Aina kun se joudut, no mutta business on bisnestä, nyt vaan tehdään näin. Mutta ei se ole niin, eikä sen tarvitsisi olla niin. Et me, me pystytään tehdä asioita kestävällä tavalla, jos me halutaan. Kyllä. Jos menee sellaiseen niin kuin... Aika diippi muuten nyt on. Joo, joo. on vielä vähän syvemmälle. <laughs> mä luulen, että moni kamppailee just ton arvokysymyksen mm. kanssa. No mä, vaikka pinnallisen esimerkkinä, mä tietysti itse tajuu, miten tärkeää unionia ja mm. syödä hyvin, mutta silti tässä kaikkien, kun kaikki on mahdollista saada nyt ja heti, mä menen sinne kauppaan, siellä onkin se suklaahylly, mä suklaa ja syön sen, ja sitten mulla onkin heti morkkis just siitä, että mitäs mä nyt taas tälle tein, ja Tota, mutta sitten mä unohdan sen ja niinku ostan sen kuntosalikortin ja jaksen käydä kolme kuukautta. Mitä vinkkejä sä antaisit ehkä, kun aika moni on tällaisessa jotenkin oravan pyörässä, niin ymmärtää, kun kuulee, että on ne arvot ja pitäisi elää niiden mukaan, mutta sitten se tahdonvoima lopahtaa. Ja, mutta miten jotenkin pääsisi semmoiseen pysyvään tilaa? Siis tota, no ensinnäkin meidän pitää niin hyväksyä se, että, että tota, ennen kuin me niin kuin opitaan asiat kestävällä tavalla, niin mehän epäonnistutaan monta kertaa. Mä oon itse huomannut sen, että tämmöinen riittävän kauas katsominen, eli puhutaan siitä päämäärästä tai omasta pohjan tähdestä tai niin kuin mitä kohti on menossa. Ja mulla tapahtui semmoinen niin kuin merkittävä onnistuminen. Siis mä, jos mä mietin vaikka tällaista viimeistä, puhutaan nyt vaikka hyvinvoinnista, viimeinen 15 vuotta. Mä olin tossa niin kuin tota, 2000 kymmenen luvun alussa. Mä olen aina pitkään aika sellainen onnellinen. Tota, kävin salilla, painoin sellaisen 140 kiloa. Se mitä sattuu, nukuin miten huvitti. Ei ollut ihan niin kuin kosher kaikki niin kuin nämä mun hmm. elämäntavat. Ja mä silti koko ajan niin kuin yritin. Ja tota, mulla oli pitkään niin kuin semmoinen ajatus, että kun varittavan kovaa treenaa ja muuta, niin kaikki muuttuu hyväksi. Sehän ei mene niin, vaan sitten kun alkoi oikeasti miettiä, että mitä tässä, niin kun, minkä takia näitä asioita tekee, mikä on mulla oikeasti, niin kun, mitä kohti mä pyrin, niin mä huomasin sen, ja mulla semmoinen ehkä vajaa kymmenen vuotta sitten, mä tietysti tuli tämmöinen, että mietti, että mä kävin ekan kerran katsoa esimerkiksi sitä, että minä, minkä ikäisenä sitä sitten eläkkeelle menee tai muuta. Ja sitten mä itse niin kun, mä katsoin niitä asioita, mitä mä haluan vielä elämässäni tehdä. Uh, sellaisia, niin kuin mitkä voisi sanoa, että ne liittyy unelmiin, mutta myös sellaisia, mihin haluaa jättää oman kädenjäljen vaikuttaa. Mä olin niin kuin, tossa, mikä oli, mitä mä pidin kovana saavutuksena niin kuin joku 2015 mennessä, niin oli tehnyt esimerkiksi verkkokoulutuksia melkein miljoonalle ihmiselle. Ajattelin sillä että tämä on ollut kova juttu. Mutta sitten sä huomaat, että ne on vaan niin käyttökertoja ja kaikki, mikä on ollut se vaikutus. No ihan varmasti niillä on ollut vaikutusta. Mutta sitten kun alkoi miettiä, että mitä mä haluan tehdä vaikka 70 mitä mä haluan tehdä 80 niin kun sitä lähtee sieltä päin kelaamaan nyt niin kuin 56 täytän huhtikuussa. Mä aloin miettiä, että miten mä teen 20 vuoden kuluttua. Nyt niin kun mä aloin miettiä, että okei, et mitä toi edellyttää, niin siellä alkoikin tulee, mitä mun pitää osata, miten mun pitää voida, mä tiedän sen, että esimerkiksi niin kuin ihmisen fyysinen kunto on laskeva. Mä aina naureskellaan salilla, että eipä tässä enää paljon kehity. No kyllä me kehitytään. Siis niin kuin 5 -60 pystyy hyvin treenaamaan ja menee niin kuin eteenpäin. Mutta tärkeintä on se, että me ei taannuta. Eli koska siis mehän mennään niin kuin muutamia prosentteja niin kuin ihan tasaisesti kaikki lihasmassa häviää ja muuta. Nyt jos me ei kovinkaan paljon kehitytä, niin me mennään eteenpäin ja mä kun aloin miettiä esimerkiksi sitä niin päin, että minkälaista, mitä, missä kunnossa mä haluan olla, että mä pystyn vielä vaikka kuusi vitosena lähteä Afrikkaan reissulle, mä haluan olla siellä vaikuttamassa joihinkin asioihin. Tai, tai, tehdä jotain semmoista, niin kuin joka voisi kuormittaa niin kuin nuorempaakin ihmistä. Sitten mä mietin, että munhan pitää olla itse asiassa aika mintissä niin kuin kunnossa. Ja se on ollut sellainen, joka motivoi aikaisemmin, oli se, että miltä mä näytän kuvassa Meksikon rannalla oikeassa valossa. Että onks mä niin kuin, onks vähän niin kuin lihaksia, Mikä on aika täysin hölmöä. Ketä se kiinnostaa? Mutta se oli mulle itselleen, että parempi näyttää hyvältä kuin voida hyvin, <laughs> tämän tyyppisiä ajatuksia tuli. Ja nyt kun miettii sitä, että mitä se edellyttää muulta osaamiselta henkiseltä kapasiteetilta ja muilta, niin nyt mulla on hirveän hyvä motivaatio mennä joka päivä. Et mä haluan ainakin omalla niin kun, mä haluan, niin kun, antaa takaisin sitä kokemusta, mitä on itse saanut elämässä. Mä haluan olla vaikuttamassa siihen, miten nuoret näkee esimerkiksi tulevaisuuden. Niin, niin oikeasti, vaikka se on kuinka pientä, niin, kun, mm. niin mä uskon, että on, on paljon sellaista, missä pystyy jeesi. Mä haluan innostaa niin kun, samanikäisiä ja vanhempia. Ja, nuorempiin ihmisiä siihen, että et etsi se oma niin, kuin, niin, sanotusti asia, joka sulle on oikeasti tärkeä ja merkityksellinen. Lähde kohti sitä rohkeasti unelmoimalla tekemällä asioita, mutta tee myös töitä sen eteen. Hyväksy se, että, että olisi kuullut ne hörähdykset, kun joskus sanoin niin parille sadalle opettajalle, että mä aion tehdä töitä 75-vuotiaaksi, ja sitten mä siirryn nelipäiväiseen työviikkoon ja sitten mä alan tekemään enemmän niin kuin digitaalisesti töitä. Niin se oli ihan niin kuin Herätti myötähäpeitä, mutta en mä ollut toki kertonut heille sitä, että, että mä aion niin kuin vaikuttaa siihen, miten, miten esimerkiksi nuoret suhtautuu omaan kasvuun ja kehittymiseen. Ja mä tarvitsen siihen aikaa. Mm. Mä tarvin siihen vielä lisää resursseja, mä haluan, niin että mulla on skaalaa. Mm. Että niin kuin, että en mä, nyt jos mä niin kuin sanoisin, että niin mun pitää nähdä se työn merkitys. Ja sen takia minusta on tosi tärkeää, että esimerkiksi vaikka niin kuin olla tässä puhumassa sun kanssa, tulla areenalle, koska ihan varmasti joku mietti, että hän on ihan hörhöilyä. Ja, mutta joku taas itse on pohtinut näitä asioita ja mä toivon, että ainakin jo, jollain niin kuin herää se mun ajatus, että, mm. että, ehkä se on näin. Mutta se pitää aina hyväksyä, että, että niin kuin, ja tässä on ehkä väärä mielikuva, mikä tulee. Hyvinvointiteollisuus on luonut myös sen, että kun meet salille, niin siellä näytetään... No niin heti... pikavoittoja. No, pikavoitto, ei ole mitään pikavoittoja. Mm. Että niinku jonkun ravintorytmin, niinku energia, ne, liikunta, rytmi, ne, ne, on ihan valtavia. Niinku. Ja vaikka kuinka käyttää ammattilaisia tukena ja muuta, niin silti se, se vie vuosikausia. mutta yksi on varma esimerkiksi, että jos et sä nuku, niin fyysinen kehittyminen vaikeutuu. Se, se vaikuttaa kaikkeen sun niinku, ruoansulatukseen ja hormonitasapainoihin ja muihin, että siinä on sillä niin tiettyjä perusasioita voi tehdä, ja sitten niin kun pitää vaan pitkälle tähtää meille niin tehdä. Mitä sä listaisit semmoisen niin talo, jokaiselle, että mitkä on niitä perusasioita, mistä jokaisen pitäisi pitää kiinni, jotta voi voida hyvin? Tota, no jos oikein, niin kun, mä on tietysti, niin, kun, tota noin, niin ehkä pitää aina olla varo, varoa, että miten niin kun, niin kun ihmisille Tudullista antaa, mm. mutta, mutta kyllä mä näkisin sen, että, että nämä kaikki asiat, mistä mekin ollaan puhuttu, ne kytkeytyy toisinsa. Että kyllä mä kehottaisin sitä, että tunnista ja muista ne sut omat arvot. Mieti, minkälainen ihminen sä haluat olla vaikka identiteetiltäs. Mutta älä pelkästään sanota sitä, vaan myös tee töitä sen eteen, että kun toisilta kysytään, niin kuin, jotka auditoi sitä sellaisia ihmisiä, jotka tuntee sinut, ne pystyy sanoa, että joo, kyllä tämä muuten Markku toimii näin tai, tai Jouni on tämän tyyppinen. hän ei voi luottaa, että hän on, niin kuin, hän on luotettava ja, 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 se on osa hänen sitä ikään kuin ulkoista identiteettiä. Mutta kyllä mä lähtisin myös miettimään sitä, että koska me tiedetään, että jokainen aamu on kuitenkin se, että sä valitset sen, että tuleeko tästä hyvä päivä. Esimerkiksi mulla on tänään ollut aika kuormittava aamupäivä, ja tuossa autossa vielä istuin, Tota noin, ja mä lähes kolmen viikon työmatkalle ja muuta, niin mä kuitenkin, niin kun, mulla on semmoinen oma päivärytmi, että mä aina niin kun valitsen aamulla kuitenkin, että mistä asiasta sä oot innoissaan. mä kirjoitin sinne, että keskustelu Jounin kanssa. Mä valitsin yhden asian ja sitten mulla on vielä iltapäivällä yksi toinen innostumisen aihe, joka on tota, tota Joninkaa meillä on tehdä vähän samantyyppistä, mutta niistä mä saan niin kuin semmoista, että pääsee niin kuin liikkeelle, mutta kyllä mun pitää muistaa kuitenkin se iso kuva ja päämäärä niin kuin siinä samalla, mutta, mutta tota, ehkä tähän digitaaliseen aikaan mä lisäisin myös sen, että, niin kuin, että tota, älä, älä niin kuin liikaa kuluta aikaa sellaisen digitaalisen äärellä, joka pelkästään kuormittaa. Et jos et sä niin kuin opi Kasva kehityy. Niin kyllä, mä melkein, niin kuin, mä tosi paljon arvostan esimerkiksi sitä, että ihmisiä, jotka tekee sisältöä, mutta mä ymmärrän hyvin, että monet, jotka tekee tosi paljon sisältöä, ne itse kuluta sitä, koska se, niin kuin, että ne tekee ja ne jättää sen sinne. Että se on heille tapa ilmastaa ja saada niin kuin hyvää fiilistä siitä, että oli hetki hauskaa ja sai niin kuin ilmastua itseään. Ja sitten varmaan jokainen katsoo vähän niin kuin sitä dataa, mutta myös sit se, että jos sä koko ajan vaan seuraat sitä, että nyt on yksi tykännyt, kaksi tykännyt, kolmas tykännyt, niin mm -hmm. sehän vie sen koko homman. Mutta kyllä mä aika perusasioihin, niin kuin arvot, uni, liikunta, ravinto ja sitten toisaalta ne ihmis ihmisten niin kuin väliset suhteet. Että y yksi hyvä tietysti seinätaulu voisi olla, että mietin mitä hyvää sä tänään teet toisille. Se mm -hmm. voisi olla teepaidan arvonen. Jotenkin kuulostaa, että onnellisuuden hyvinvoinnin avaimet on itse asiassa niin kuin asioiden skaalaamista alas. Mm -hmm. Niin kuin tavallaan turhien asioiden vaan poistaminen elämästä. Niin, mä luulen, että tämä on hyvä esimerkki tämmöinen konmarointi. Niin kun, niin kyllä mä itse huomaan, että aina eilen just laitoin, tota noin, niin tein vähän tällaista kesä, kesävaatteiden esiin kaivamista – kun Brasiliaa lähdössä vielä, niin tuota piti etsiä sortseja myös. Mutta mä laitoin ison kassin kiertoon vaatteita, joita mä varmaan voisin ajatella, että mä joskus pitäisin, mutta nyt mulla on vähemmän murehdittavaa, kaapison tilaa. Sitä, siitä tuli hyvä fiilis, mutta myös se, että osaa luopua, ja niitä luopumista, tällaisia not to listoja, kannattaa tehdä päivän aikana myös, että tohon mä en lähde mukaan. Mä en takuulla tossa palaverissa aio olla se vanha, vanha kyyninen... Mm. kommentaattori, vaan mä meen tonne ja niin kerron rohkeasti mun omat mielipiteet, arvostan toisia, kuuntelen mitä heillä on sanottavaa, mutta kuitenkin, että mä, mä en lähde mukaan siihen vaikka jaagaamiseen, mm. peräpeiliin katsomiseen, viisasteluun, niin mä luulen, että osaa karsiin niitä niin kun, niin kyllä, kyllä sieltä alkaa löytyä se mm. niin hyvä. Ja mä luulen, että asiat kannattaa laittaa niin kuin jotenkin niinku viikkotasollakin omassa työssä ylös ja tarkastella kaikkea kriittisesti, onko ne oikeasti, koska me tehdään paljon asioita sen takia, että me ollaan vaan totuttu tekemään niitä Kyllä. Ja tällä tavalla. Ja tuskaltaa, se on, se on toisaalta aika rohkeaa, että tuskaltaa luopua jostakin asiasta. On ja se, sehän kirpasee ja usein siihen liittyy se tämä identiteetti, mitä, mi, mihin säkin tuossa viittasit, että, että, miten me esimerkiksi esitellään itsemme. Mm. Se on muuten jännä, Tota, Työn kauttahan me suomalaiset niin, yleensä niin, olen rehtori tai ja, on opettaja. Ja, ja mä, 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 mietin tuossa, tota, niin kun, tota, vähän niin kuin palloteltiin ennakkoon tätä keskustelua, niin mun mielestä se on ihan ok. Että jos mä mietin vaikka, että mä oon Brasiliaan, mä oon niin tota, kaupallisessa roolissa, mä menen palaveriin, jolla on selkeä konteksti, me ollaan vielä niin kuin eri, eri, tapahtumissa, niin kyllä mä varmaan siellä niin kuin ihmisiä kiinnostaa, se, että onko sinulla mandaatti puhua, mm -hmm. että kuka sä olet, niin että jos lähdetään vaikka keskustelemaan tai neuvottelemaan. Mutta kyllä mun paljon nopeampi pitäisi olla nyt siihen, että pitää viedä se keskustelu niin kuin yhteisiin asioihin, mikä kumpaakin kiinnostaa vaikka nyt tässä kontekstissa lukutaito. Mutta sitten myös, että mä oon aina ilahtunut spontaaneista keskusteluista, että joku kysyy lopuksi, että hey, mitä sä muuten teet työksi. Ja silloin itse tulee sellainen niin kuin hyvä fiilis että on saanut olla läsnä ilman, että kertoo. Et mun mielestä niin kun, esimerkiksi joku tittelit ja muut, niin se on vähän noloa. Niin mulle se on, niin että niin ihmiset niin kun, kertoo hirveästi siitä omasta työidentiteetistään, niin tota, se on vähän niin kun, jää paljon kertomatta niin mm. ihmisestä itsessään. Joo, ja mä luulen, että meillä on tietynlaisia kuitenkin stereotypioita ja mm. ennakkooletuksia tietysti vaikka ammattikunnista ja millaisia oh. ihmisiä ne on, niin se jotenkin niin kuin laittaa mennä tietynlaiseen lokeroon. Ja ehkä tässä niin kuin dynaamisesti muuttuvassa maailmassa, mun mielestä Perttu Pölön on puhunut aika hyvin niin kuin identiteetistä, Kyllä. että meidän pitäisi ehkä ajatella enemmän itseämme Monia. vaikka luovana tai olen valontuoja tai olen mahdollista. koska silloin, koska luovuutta esimerkiksi löytyy, on sitten joku jurist, joka löytää niin kuin todella nerokkaan ratkaisun johonkin pulmaan tai sitten ihan puhtaasti taiteilija, graafikko. Joo, toi on ihan totta. Ja tässä ehkä tullaan tuohon, niin kuin koulukontekstissa paljon puhutaan vahvuuksista. Mm -hmm. Siihen muuten kannattaa, niin kuin jos, jos haluaa vähän niin kriittisempää näkökulmaa, niin toi Markus Buckinghamin Love Plus Work on yksi parhaita kirjoja. Niin näette, täällä on mm -hmm. paljon muistiinpanoja. Mutta se pointti on tuossa se, että... Vahvuus ei ole välttämättä se, mihin ihminen haluaa identifioida itseään. Mä olen vaikka esimerkiksi itse sellainen että niinku vaikeiden tilanteiden erikoishenkilö, että niinku ei, ei nouse stressi, jos on niinku täysin kylmässä vedessä ja niinku vaikea ongelma. Mutta se ei, se ei tarkoita silti sitä, että se on se, niinku mikä sulla on niinku se mistä sä jatkuvasti niinku nauttisit. Ja tässä on usein se, että me ajatellaan vahvuudet liian sananmukaisesti. Niin kuin, että ne on jotain sellaisia, missä me ollaan tosi hyviä ja taitavia, koska siellä piilee myös se, että, että saattaa olla, että ne on asioita, mitä me inhotaan. Et niin että jos sä oot jossain tosi hyvä, sä oot paras järjestää joulujuhlat joka vuosi, niin pitäisi aina kysyä, sillä että kun tää, sä oot tosi taitava tässä ja se on selkeästi sun vahvuus, niin ne, ne vahvuudet on paljon muita asioita kuin pelkästään niitä, miten me operoidaan jossain tietyssä kontekstissa. Ja sen takia pitäisi ihmisten oppia sanallistaa niitä, että mikä on se sun niin kuin, supervoima. Mm. Ja tässä niin kuin, Perttu on ollut ilmiömäisen hyvä, että se toisen niin kuin, Siellä oli mitä oudoimpia Kyllä. Niin kuin, kuvaavia sanoja, mutta niin pärisyttäjä suorin piirtein tämän tyyppisiä. Että tulee tilante, jossa sä saat niin kuin, liikettä, energiaa, aikaa, niin sekin se on vahvuus. Ja silloin me ollaan jo... Niin kuin lähellä sellaisia asioita, jotka on niin kuin osa sitä meidän kokonaisuutta. Aika menee tosi nopeasti tulee varmasti seuraava jakso. Sen voidaan luvata jo tässä näin. Haluatko paketoida tämän jakson jollakin ajatuksella vielä, mitä on ehkä no, no, mä Ehkä sillä tavalla, että me aloitettiin tuosta niin merkityksen ja merkityksellisyyden kokemuksesta. Niin tähän mä haluaisin sen kertoa, niin kun, että, että kun me puhutaan paljon tällaisista niin kun tulevaisuustaidoista, ja yksi niistä on omalla tavallaan niin kun, se kyky niin unelmoida ja nähdä asioita, niin tota, mulla on sellainen hyvä, hyvä esimerkki siitä. Mä oon useammassa työyhteisössä törmännyt siihen, että lahjakkaat ihmiset niin kun, sanoo, että Kysy, että no mitä sä teet, no minä vaan nyt kopipeistaan tässä niin kun sisältöä paikka toiseen, niin tota, meidän pitäisi nähdä se niin meidän tekemisen, oli se vaikka kuinka niin kun rutinoitunutta, tai niin nähdä sen arvo siinä, että esimerkkinä vaikka, että jos sä teet oppimissisältöjä, niin, kun, niin sun pitäisi nähdä se, että mä en kopipeistaa. Se on niin kuin, silloin mä aliarvioin sen oman työn vaikuttavuutta, vaan mä itse asiassa mahdollistan parempia oppimiskokemuksia tekemällä tarkkaa ammattitaitoista työtä, jolla on vaikutusta sitten skaalautumisen kautta. Ja tota, mä ainakin itse olen huomannut sen, että se, miten sä näet sen oman työn merkityksen ja oman tekemisen merkityksen, niin se lähtee sieltä sun, ei välttämättä kaikki, niin kuin, ulkopuoliset näe, miten hienoja ja siistiä se on. Mutta jos et sä itse näe sitä arvoa, niin, niin tota, silloin alkaa niin se tyhjyys pikkuhiljaa täyttymään. Ja, tota, ja aina niin tulee hirveän hyvä mieli, kun juttelee ihmisten kanssa, jotka niin teki ne mitä tahansa, niin ne on innoissaan ja ylpeitä ja kokee, että mä teen tosi hienoa juttua. Näet sä, miten mä tein tämän siististi. Hmm. niin Silloin siinä tulee semmoinen niin jaettu yhteinen kokemus, että me ollaan tärkeän asian äärellä. Ja monesti se voi olla, niin kuin, ne on hyvin pieniä asioita. Et siinä mielessä älkää ajatelko niin, että merkityksellinen on aina jotain valtavaa. Koska se mm. tulee sitten kyllä se valtava vaikutus myös sitten, kun niitä, niitä juttuja tekee vaan niin kuin riittävän systemaattisesti ja muuta. Mutta niin tota, ne voi olla hyvinkin pieniä asioita. Jos me mietitään nyt, kun on paljon puhuttu lasten ja nuorten hyvinvoinnista, niin pieni merkityksellinen teko vaikka mm. kysyä joltakin nuorelta, mitä sulle kuuluu, Kyllä. ei vaadi juuri mitään, mutta voi kantaa mm. koko nuoren loppuelämän Kyllä. Joo, ja juuri, siis, sopivassa ju, juuri sopivassa kohtaa. Juuri sopivassa kohtaa ja muutenkin se, että me huomaan, huomataan toiset ihmiset, niin mm. että miten meillä menee. Ja, niin kuin, et, ja silloin pitää olla valmis, niin kuin, että jos joku sanoo, että nyt on aika huono hetki, mm. niin sitten niin ettei jätä vaan, no sori, että mä, mä siirryn eteenpäin mm. seuraavaan narratiiviin, vaan pitää olla sitten niinku rohkeutta sanoa, että hei, mennään jutellaan tästä mm. tai niinku auttaa. Mutta tosi tärkeitä asioita, että, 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 jos jokainen tekisi tietoisesti hyvää vuorovaikutusta joka päivä, hymyilisi vastaan tulijoille ja kiittäisi, mm. kiitos, olipa hyvä juttu, niin me oltaisiin jo piirun verran niinku lähempänä tällaisia tosi isoja asioita. Mm. Tähän on hyvä lopettaa. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos Markku, että Kiitos.